Kaikki, jotka on ollut Polluks hevoskerros, tietää, miten ihana näky meillä tässä on. On tallityttöjä, on Starshinea. Mä ajattelin, että kokeillaan näitä, toimiiko tää tallitytöt vielä. Tulee niin hyvä mieli jo tästä, kun mä avaan tän. Ja nyt on kohtalon hetki käsillä. Okei, vaikuttaa hyvälle. Apua! Miksi mä oon näin innoissani? Mä ehkä rupea itkemään. Aloita peli. Tää toimii. Tää toimii. Mä en kestä. Mikä meidän käyttiso? Ropsuli tietenkin. Okei. Nyt se lähtee käyntiin. Apua. Miksi se voi mennä tästä nyt eteenpäin? Siis 3 tuntia myöhemmin. Miten mä menen täällä? Ai niin, hiirellä. Mennään juttelemaan tolle. Oletko nähnyt Joonasta? Kuka se on? Ilmeisesti et. Mutta jos näet, niin sano, että sirpaillaan hänelle asiaa. Meikkasin ainakin tunnin eikä kundi ole paikalla. Hei, toi on muuten Joonas. Ihan varmasti toi, joka on tuolla mopolla. No niin, Joonas, täältä tullaan. Oletko sinä Joonas? Olen. Miten niin? Sirpa etsii sinua. Onko hän täällä? Ei, hän seisoo tuolla sillan luona. Sanoitte, että olen nähnyt minua, jos hän kysyy. Okei. Kiitos. Mä oon kyllä sitä mieltä, että Sirpalle pitää kertoa. Ruokkisitko hevoset? Tänään on kyllä minun vuoroni, mutta en haluaisi sotkea itseäni. Okei, Sirpalle me ei kerrota yhtään mitään, kun se rupeaa heti vaan tuolla tavalla passoottamaan. Tästä mulla on huono fiilis. Tää on nyt joku... Mitä tuijotat? Olisin vain kysynyt nimeäsi. Karoliina. Minä olen... Näin paljon kiinnostaa. Mä en muistanutkaan, että täällä on näin mukavia nämä kaikki tyypit. Voi että mä vaan muistan, että mä vihasin tätä ruokkimispeliä. Leseitä vain. Kalmista tuli. Tää on kyllä kova likka lapiomaan paskaa, kattokaa. Mä en muista, mitä tässä pitää tehdä. Mitä oikein touhuat? Tää on hirveä stressaavaa. Tuota menoa salama ei ikinä opi luottamaan sinuun. Otapa vastaan. Taidaanpa tehdä loput itse.